Tästä se lähtee. Ihmiset sanoo, että introt on vaikeita, mutta mä en odottaa, että se tulee oikein näin vaikeita olemaan. Mä joudun kirjoittaa ylös ne asiat, mitä mä haluaisin sanoa tässä. Anyway, tervetuloa tähän Minecraft Let's Playhin. Tämä tulee olemaan minun ikuinen maailma, eli Forever World. Yksi tapa, miten tää eroaa muista Minecraft Let's Playstä, on se, että mulla on käytössä Blazes and Caves, itäpäkki. Eli sää peliin yli 900 uutta saavutusta. Ja tästä varmaan saadaan jo ensimmäinen. Benchmarking, joo. Tää ei tule ole pääprioriteetti tässä maailmassa, mutta se tulee olemaan hyvä sivuprojekti. Ja se tulee näyttämään, mitä kaikkea me ollaan ehditty tehdä tässä maailmassa, koska saavutuksia on melkein jokaisesta aihealueesta, mitä Minecraftissa löytyy. Mulla on mielessä 5 megaprojektia, mitä mä haluan tehdä täällä maailmalla. Ja se on varmaan syy, miksi mä teenkin tämän sarjan, koska ei oikein luonnistu multiplayer-maailmassa, koska ne resettaa usein. Nämä projektit tulee olla isoja. Mä haluan tehdä single maailma. Ja samalla mä haluan tehdä tästä sarjan, koska mä haluan tehdä, että muutkin näkee, että ensimmäisen megaprojektin mä paljastan jo tämän videon aikana. Ja muut pysyy salassa, koska pidän sillä jännitystä. Saanko mä tämän puupitoksella? Hyvä. Puupundle. Tämän ekan megaprojektin takia mä tiedän kyllä, mikä tämän maailman seedi on. Mutta mä en tullut käyttää mitään seed-ohjelmaa avukseni. Esim. Chunkbasea. Mä tiedän tän yhden struktuurin sijainnin. Mä tiedän tän villakin sijainnin esimerkiksi. Mutta muuten kaikki on ihan uutta mulle. Aivan aluksi mä halusin löytää paikan mun starter-baselle. Ja mieluusti mä halusin löytää sen lähellä Cave Spider Spawneria, koska sellaista XP-farmia mä en ole tehnyt aiemmin ja mä haluan koittaa jotakin uutta. Come here, big guy. Yeah. No, tää on ihan hyvä aloitusruoka. On aivan liikaa näitä letterworkereita. Oh. Pian ruveta. Noin. Toinen punte. En tuu todennäköisesti tarvitse enempää puntleja. Ja se flint and steel. Yhdellä raudalla. Parantettu helposti lihaa tällä vielä. Sieltä nyt en tarvitse, joten säästetään nämä eläimet vielä. Nyt voidaan mennä etsimään paikkaa, missä asustaa.
Oho! Rekt. Et kilpaa Natural Iron Golem. No joo. Läpä nyt takaisin. Ja mä halusin vielä katsoa, kuinka kauan mä kestän ilman kuolemista tässä maailmassa. Sen takia tää ei oo hardcore-maailma. Minecraft ei saa mua tapetuksi, mutta mun tyhmä itseluottamus saa. Voi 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 voi. No hard feelings, right? Uudet housut. Niin. Joo, tää meri oli kyllä aika vaikea löytää, mutta viimein löytyi. Ja heti löytyi se, mitä sieltä mereltä haluaa löytää, elikkä Dipwreck. Mitä tää pestiklitso? Ok sitten. On ihan vieressä tää saari. Siikaosiu. Mitä tapahtuu? Nyt ei hukuta. Iron for days. Okay. Tässä on tässä näin. Jop. Ei tullut timanttia. Kalat mä jätän. Niitä ei tarvita. Taas loput tästä merestä vielä. Tota mä pelkäsinkin. Ja se on lapsi, voi saa. Oh. Yes. Baby, en saanut trailettia. Harmi. Tää sama. Tää on muuten sama varma. Sama kartta. Okei. Siellä merellä ei ollut paljon enempää. Ja me löydettiin. Onneksi löydettiin hyvin rautaa kuitenkin. Ei timantteja, valitettavasti. Löysin hyvän paikan Tatterpaselle. Tällaisessa laaksun tapaisessa paikassa ja lähellä on villake, missä se Iron Golem tappoi mut. Tällainen saari jokien ympäröitsemänä. Tähän on hyvä rakentaa talo. Haluaisin vielä löytää jonkun spawnerin. Mieluisesti sen Cave Spider spawnerin. Sillä tehdä XP-formi. Mutta meidän pitää muutenkin alkaa kaivamaan timantteja, joten me voidaan etsiä sellaista samalla. Aloin setuppaamaan tähän näin. Ja että voidaan alkaa tehdä kaivosta tänne.
Nyt jo timantteja. Sortit vaan loppu, se on huono juttu. Olisiko edes 3? 5 olisi vielä parempi. Vain 3. Ai joo. Toisin tää taikaisi olla luolan. Täällä on yksi timantteja. Otetaan 2 ja jätetään loput. Ja Fortune pilaksi ennen kuin painan noita. Mä en oo varmaan kun se järkevää, koska näitä timantteja löytyy niin useasti. Joo. Tää luola näyttäisi jatkuu aika pitkälle. Meni puolet tästä. Yes. Ei pakko. Olkoot, kaivetaan nyt ne. Pitää nyt mitä löydetään. Oh yeah. Oh. Ja silmäni näkevätkään. Siellä on Minesafti. Toi kyllä näyttää siltä, että siellä on Trial Chamberi. On niin tasaiset seinät. Ja oh my god, minkä näköinen luola. Täällä on Ruin Portalkin ja kaikki. Ja Slimetsungki, oh my god. Tietenkin Slimetsungilla oikein tee nykyään mitään, mutta on hyvä olla. Oh. Kello. Tää on siistimästä. Kuulen Spiderin ääniä. Mä haluun jostakin tortseja aikaa. Hello. Eka miekka ja se on timanttimekka. Ainakaan täällä toista. Löydettiin mitä haluttiin, niin tutkitaan tää loppuun, niin sitten lähdetään takaisin kotiin. Tehdään nyt täydet työkalut näistä timanteista. Tarvitaan vaan nämä 3. Even more tools. Oliko näillä oikein saa armorit? Ei saa täysiä armoreita vielä. Selvä. Tehdään sitten se enchanting table. Tarvitaan vielä paljon nahkaa ja koikaneja varmaan tarpeeksi. Pienestä farmista, mikä mä nyt tein. Muutenkin alkaa chestitila loppumaan, että nyt on näillä aika laittaa nämä työkalut käyttöön ja alkaa muovaamaan tätä saarta hyvän näköiseksi ja alkaa rakentamaan aloituskotia. Ja samalla mä alan työstämään tätä enchant-setupia, joten ei muuta kuin hommia.
Okei, hetken aikaa on kulunut ja mä oon saanut tän Enchanting Tablein valmiiksi. Ja mä oon aika lailla suunnitellut tän saaren kokonaan, että mitä mä tuun tekemään tänne. Ei parhaita enchantteja level 1, koska ei mulla tarpeeksi leveliä ole. Ja näillä mä saan ainakin tän starter-paseen valmiiksi ja sitten voidaan katsoa parempia enchantteja sitten seuraavassa jaksossa. Mutta mites mä oon nyt suunnitellut tää saarelle? Tähän tulee silta, joka tulee tähän saarelle. Ja sitten tässä on tie, joka menee tämän saaren ympäri. Ja mun talo tulee olemaan tämän saaren keskellä. Mikä mä oon merkannut nämä puupölkyt. Tässä on tää kaivos, niin mä varmaan laitan tähän joku kaivon. Ja mä hyppään siitä sitten alas tonne. Ja sitten, tässä missä on näitä cobblestone-valleja, niin siihen mä laitan aitauksen. Joko mä laitan possuja ja lampaita. Samalla tavalla, mikä mä oon tehnyt tämän lehmäaitauksen. Ja aina kun näkyy sapling, jonka päällä on puuta, niin tähän tulee custom rakennettu puu. Todennäköisesti. Sitten. Tämä rantakohta tässä. Mä tuun laittamaan laitureita. Josta mä sitten varastoin mun veneitä, jolloin mä voin sitten kulkea tätä jokea pitkin. Sitten tässä on lehmäaitaus on aika lailla valmis. Ajattelin, että tuohon keskellä voisi laittaa potsolia sun muuta pirttiä näyttämään silleen, että tää olisi mutainen tuosta keskeltä. Olisi vähän realismia, mutta mä en... Periaatteessa mun voisi tehdä potsolia noilla pusepuilla. Mulla on myös Silk Touch-lapio just sitä varten. Mä varmaan teen sen. Tähän kohtaan tulee sukarkanefarmit. Ja tässä missä on heipeiliä, niin tähän tulee vehnäfarmit. Eikä perunafarmit myös. Ja joo. Tässä on paljon tehtävää, mutta mä oon kyllä innossaan saada tää valmiiksi. Mulla ei startebase ikinä ollut näin kookas missään maailmassa. Joten ei muuta kuin takaisin hommiin.
siinä se nyt on. 54 päivän jälkeen sain tän nyt valmiiksi. Mennään katsomaan, mitä mä saan aikaiseksi. Aloitetaan tästä sillasta. Tää silta on kulmassa, niin kuin näkyy, niin ei ollut mikään maailman helpoin rakentaa, vaikka onkin aika yksinkertaisen näköinen. Mutta mun mielestä on onnistunut tässä ihan hyvin. Sitä kyllä ihme kyllä pääsee veneellä läpi. Mä voin näyttää. Koska taas läpeillä rakennettu, niin tästä pääsee halutessaan veneellä läpi. Okei. Tein tän tien mudasta. Käytin vesipulloja muuttaakseni dirtin mudaksi ja sitten kuivasin sen wheatille. Ja saan tehtyä tämän tien rakennettua näillä blokeilla. Mä koitin käyttää näitä leaflitteriä tähän koristeeksi, mutta se ei oikein toiminut. Se ei toiminut yhtä hyvin kuin tähän aitauksiin, missä mä käytin tätä potsolia ja tätä dirttiä, jota mä en saa lausua. Mä sain näyttää tämän mutaiselta, ihan kun nämä eläimet olisi kävellyt siihen päällä. Ja nämä leaflitterit toimii siihen erittäin hyvin. Mä rakensin myös näitä puita. Ne on aika yksinkertaisia, koska blokkivalinta oli aika vähäinen. Mä tykkään tehdä itse tällaisia willow-tyylisiä puita, jossa nämä lehdet roikkuu. Ne on tosi helppo tehdä hyvän näköiseksi Minecraftissa. Minun mielestä. Tässä on nyt pika-aitaus. Mä koristelin tämän maaston näillä uusilla kukilla, mitä Minecraftissa on. Mä ekalla yritin laittaa niitä random paikkoihin, mutta se ei oikein näyttänyt hyvältä. Niin mä käytin tää taktiikkaa, mitä videopeleissä yleensä on. Että on tällaisia spotteja, missä on monta kukkaa lähetystä. Niin kuin näkyy, täällä on toinen spotti. Sitten mä bone mealasin tän mestan ja näitä random kukkia tuli myös ympäriinsä. Ja lisäsin näitä uusia puskia myös. Sekä Firefly puskia. Jotta yöllä tää lista täyttyy näillä partikkeleilla. Joo, se näyttää aika hienolta. Sitten mä tein tänne laitureita. Veneet voi nyt laittaa liideihin kiinni, joten mä sain tän näyttää aika realistiselta. Ja mä en tiedä, onko se realistista, että tässä on yksi aita toisella puolella. Mutta se sai tän näyttämään kaikista eniten laiturilta, kun mä tein näin. Täällä on tää lehmäaitaus, minkä mä rakensin avalluksi. Ja sitten mulla on sukarkanen farmit tässä. Tää ei näytä kovin hienolta, koska tää on vaan yksi iso massa yhtä väriä. Mutta on tää hyödyllinen, koska mä tulen todennäköisesti tarvitsee sukarkanen alkupelissä rakenteen tekoon. Sitten mulla on isot kroppipellot. Mä jaoin tän 3 osaan ja sitten laitan tähän keskelle tällaisen paljon isomman puun. Näyttää siltä, että nämä puujuuret antaa jotakin jossakin symbioosissa tämän puun kanssa nämä kropit. Sellainen idea mulla oli. Sitten on talo itse. Kyllä, mä kävin tuolla Trial Chamberissa hakemassa kopperia ja näitä flowerpotteja. Mä en hakannut siellä ihan mitään muuta. Mä kävin vaan hakemassa ne blokit ja sitten karkasin pois sieltä. Mä en rauta-armoreilla nyt kehtaa mennä hakkaamaan niitä hirviöitä. Ja kaivos on nyt tän kaivon alla piilossa. Tää on puusta tehty ja tää kopperin väri toimii tähän erittäin hyvin. Tää on kuitenkin aika yksinkertainen, joten mä yritin käyttää mahdollisimman monta mielenkiintoista muotoa tähän rakennukseen. Eli tässä on paljon tällaisia kaaria. Itse katossa on paljon tällaisia möykkyjä. Tää sen näyttämään mielenkiintoiselta. Sitten mä laitoin tähän, mä en ole varma tykkäänkö mä tästä, mutta tää nyt pysyy tässä täksi aikaa. Mä koristelin nämä katon seinämät tällaisella aita-koristeella, missä nämä fenskeitit tekee tällaisen kolmion muodon. En tiedä, se voi olla ehkä liian äänekäs. Liikaa tekstuuria tässä, mutta tässä on ainoa redstone, minkä mä ehdin tehdä tähän.
talon. Tässä soi ovikello, kun mä menen tästä ovesta lävittä. Mun vähäiset redstonet riitti just siinä tähän näin. Ja ainoat kultablogit, mitä mulla on, niin niillä mä onnistun tekemään tän. Tää on E- ja C-nuotit. Ja sitten 6 repeater-tikkiä niiden välissä. Sillä saa ovikellon äänet tehtyä. Mä koitin laittaa sitä tähän nappiin, mutta mä en saanut sitä mitenkään hienosti yhdistettyä, koska tää on yhden paksu seinä ja on niin korkealla, ei pystynyt ottaa signaalia siitä. Ja samalla tämä pressure-pleitti kulkee oven perässään. Niin tämän talon sisustus on enemmän käytännöllinen kuin visuaalinen. Täällä on vain sestit ja jonkinlaisessa järjestyksessä sitten työpisteet ja yläkerrassa on mun sänky. Täällä on vielä 3. kerros tämän talon sisällä, mutta mä en keksinyt, mitä mä oikein laittaisin sinne. Mä halusin myös laittaa tälle talolle alakerran, missä on kaikki reston härvelit ja alkupelin automaattiset farmit, mutta mulla ei riitä resurssit siihen. Ja mun mielestä tää video taitaa olla tarpeeksi pitkä, niin mä jätän sen seuraavalle videolle. Mä tuun varmaan lisäämään tänne vielä yksityiskohtia ja sun muita. Täksi aikaa mä oon iloinen tähän lopputulokseen. Mutta nyt voidaan mennä katsomaan, mikä tulee olemaan tämän maailman ensimmäinen megaprojekti ja mikä mä tuun rakentamaan sen. Joten mä näen teidät siellä. Okei. Mä kirjasin nämä koordinaatit ylös. Tää mesta on about 2000 blokkia mun startteipasesta. Ja struktuurit pitäisi tulla kohta jo näkyviin. Ahaa, tässä se nyt on. Se on vähän vaikea nähdä, mutta 1, 2, 3, 4. 4 noidanmökkiä. Aivan vieretystä. Ja näistä mä haluan tehdä farmit. Noidat tiputtaa nykyään paljon enemmän redstone-edustia, mitä on ennen tiputtanut, joten noita farmien tekeminen on paljon järkevämpää nykyään kuin ennemmin. Ja mä haluan kaivaa tähän alueelle ison perimetrin 256 x 256 kuopan. Mä rakennan sinne 4 noitafarmia. Kaikki ne itemit mä haluan siirtää tähän keskelle, jossa on AFK-paikka ja item sorteri. Ja sen koko kuopan ja kaikki ne farmit mä haluan heittää ja koristella megastruktuurilla, minkä mä paljastan sitten, kun sen aika tulee. Mutta seuraavissa videoissa alan jo keräämään resursseja ja aloittamaan tämän megaprojektin, jossa me aletaan käyttää TNT-duukkareita räjättääkseen perimetrin. Alkaa rakentaa erittäin tehokasta noita farmia. Tää on yksi isoimmista megaprojekteissa, mitä mä haluaisin aloittaa Minecraftissa. Ja tämä ei tule olemaan ainoa, mitä tässä maailmassa tullaan näkemään. Joten toivottavasti olette yhtä innokkaita kuin minä. Ei mulla muuta. Mä haluan aloittaa seuraavan videon tekemistä ja päästään lähemmäksi tätä megaprojektin alkua. Joten kiitos kun katsoit videosta ja nähdään ensi kerralla.